Mokilta tikkakkilivessä ja niin edelleen. Wow. Onneksi mulla on moraattorit livessä ja niin edelleen. Kiitos Sara ja Elina. Hey back me. En yhtään laikka tykkää tai outoja viestityä muutenkaan WhatsAppiin ja niin edelleen. Hey yeah. Oikeesti mietin tarkkaan, miksi te aina kiusatte mua livissä TikTokissa. Nyt sä oisti luvan loppua. Jos on aisti yliherkkä tai aisti tai herkkä ihminen tai aisti yliherkkä tai tälleen kaikki aisti yliherkkä, ota kaikki tosissaan. Jos se ota kaikki on niin herkkä, kaikki ota tosissaan. Ja niin kumpa au. Oisti nyt luovuttakaa mun kiusa, mä en tykkää laikaa. Mä ylipäätä kiusaa TikTokia joka päivä. Mietikää, olisi tarkka, mitä sä oot tehnyt TikTokissa livitilassa. En kyllä yhtään laikea, joka päivä kiinnostaa livissä TikTokissa.